Ei sun tarvitse murehtia Marjan takia. Pidä huolen siitä, että poika... Kuka poika? Onko se poika? Mä sun huuhaa juttu, se on ihan p***stä. Syvältä. Syvältä p***stä, niin kuin sieltä oikein... Niin se olisi varmaan parempi, että sä tai miksei Sebastian tekisi mulle sen ohjelman, että sitten heti alkuun riko itteeni väärä. Anteeks! Olipa hyvää. Parempaa ainakin kuin mitkään mun. Mitä ihmettä? Aivan. Olipa vaikeeta. Sori, nyt se tuli mulle. Mä en missään tapauksessa ota vastaan kieltävää vastausta. Ja niinpä varmasti otankin. Mitäs sä täällä? Kai mä nyt saan tulla omaa kahvinaan. Kokemuksen syvärintä ääni, se on ihan jees. Mutta silloin, mikä se nyt? Ei, höpö höpö. Sä oot ollut siis Sebastianissa. Että sä ottanut meidät mielestä meniks se kaasuks? Hei, mennään vielä. Nyt näkyy vähän sun puska siellä. Voi vittu, nosta vähän noit lousuja. Iidan puska näkyy. Hyvä. Se on ihan kaupasta. Kiitos. Sä voisit pikkuhiljaa tajua, että Alissa ei tarvii sua yhtään mihinkään. Sä oot Viitamankki niin pihalla. No ei lähelläkään niin pihalla kuin sinä. Parempi, et meet. Mitä vittua ei? Älä nauraa siellä. Et mä alan pikkuhiljaa tajumaan. Vittu, se taas alusta. Mä herätit perään. Tähän aikaan. En mä voinut tietää, että te tunnette. Sä olisit myös voinut kertoa tapailvat. Et ei muuta kuin hyvää yötä vaan molemmille. Mä sanoin, että et laita kiinni. No miten mä sitä kosken? Et sä kuullut mä sanoin? Tarkoitan vaan, että tiedätkö, sä voit sitten niinku... Mitä se on? Tiedätkö, baila sen jälkeen. Kuule, voin kertoa, että ei tule. Hautajaisiin osallistuu mulla seksinä äänyttäjä k***tote. Voin muuten kertoa, että ei tule. Hautajaisiin osallistuu mulla seksinä... Puhuit sä suomen kieltä?